Terve, terve! Nyt kun olemme keskellä kirkasta päivää, vaikka täällä tosin ei näytä siltä, koska kaikki verhot on kiinni, niin uskalletaan ottaa yhteyttä vähän henkimaailmaan. Ehkä. Käytössä siis tommonen Spiritus-niminen appi, minkä joskus kaksi sitten ostin ihan omilla rahoillani puhelimeeni, joka siis matkii näitä erilaisia ghostboxeja. Tarjoaa siis tavallaan työkaluja, joista henget voivat muodostua sitten sanoja ja lauseita. Ongelma tässä on se, että tässä on myös oikeinpäin olevia englanninkielisiä sanoja ja lyhyitä lauseita. Ja toinen juttu on se, että en ole ikinä ottanut yhteyttä näihin henkiin. Enkä oikeastaan tiedä, haluanko ottaa. Koska oletan, että jos heihin ottaa yhteyttä, ja he huomaavat, että me pystymme muodostamaan jonkunlaisen yhteyden, he luultavasti haluavat lisää sitä ja jäävät tänne ikuisiksi ajoiksi. Toki on oletettavaa, että jos henkiä on olemassa, niitä on myös tällä hetkellä tässä jossain lähellä. Mutta testataan nopeasti ennen kuin lähden töihin, niin on sitten mukava tulla illalla kotiin, kun on pimeää. Laitetaan tuo appi nyt tuosta luikauksella toimimaan, se on jo päällä. Lain inninä koneessa kiinni, en tiedä yhtään miten tämä sujuu. Kokeillaan. Nyt tos jotenkin. Pitäis kuulua varmaan nämä äänet, mitä tää tuottaa. Ootas mä testaan vähän näitä. No niin, hallota. Onko täällä ketään paikalla? Mulla on ollut semmonen tunne, että täällä on välillä muitakin kuin minä ja lapset. Osaatteko sanoa moi. Night. Tiedättekö te, kuka minä olen? Käykö täällä paljon henkiä? Musta on tuntunut, että mä oon aina välillä aistinut teidät. Tai sinut. Mikä sinun nimi on? Mä oon kohta lähdössä töihin, mutta täällä voi nopeasti tulla tervehtimään. Sanokaa vaikka moi. Yritetään vielä. Onko täällä ketään paikalla? Oliko tuo nyt sit vastaus vai ihan valmis tuommoinen ääni? Niin, minä kysyin, että onko täällä ketään paikalla?
Jotenkin musta tuntuu, että tämä ei nyt oikein toimi. Periaatteessa henkiä pitäisi pystyä käyttämään näitä ääniä hyväksi ja muodostaa niistä sanoja. Mulla on itselläni aika semmoinen rauhallinen olo. Lämmin olo. Käsissä tuntuu lämpöiseltä. Sanoiko joku haloo? Sanokaa vaikka, että terve. Sanoiko joku terve? Onko täällä miehiä vai naisia? Pitää lähteä kohta. Sanoit, että se menee. Tuletteko sanomaan hei hei? Heippa! Heippa. Mutta en usko, että olen saanut yhtään vastausta. Mutta minä lopetan tämän tähän. Harmi, ettei nyt saanut. Kehenkään yhteyttä. Mutta. Hei, minä toivotan kaikille oikein hyvää jatkoa. Missä olettekin? Ei muuta kuin hei hei.